on Better the Great ja on spämmääjä. Mä oon ollut foorumilla joku 6 vuotta, vähän yli. On muutama eri nikki ollut ja vanha tunnus, että kokemusta löytyy tuosta spämmäämisestä. Mun nimimerkki tulee silleen niinku tavallaan niinku oikeasta nimestä ja siitä, että mä oon aika niinku vitun niinku iso jätkä silleen. Meikä on ehkä silleen nykyisin tullut vähän vanhaksi silleen, että enää jaksa spämmätä niin aktiivisesti kuin joskus ennen, että silleen kun silloin nuorena teininä kun aloittanut, niin vittu silloin spämmättiin. Silloin vittu 4000 viestiä tuli ainakin jossain 1,5 vuodessa, että nykyisin ei ihan kykene siihen tahtiin, että se jotenkin ei jaksa vaan, että se on raskasta hommaa kuitenkin. Ensimmäinen kosketus tietokoneisiin oikeastaan oli joskus ala-asteella tai jotain, kun silloin isä osti jonkun semmoisen todella halvan ja huonon jonkun koneen silloin ja ei meillä mitään niinku silleen netistä ollut tietoakaan vielä silloin, että se oli semmoista pelejen pelaamista pelkästään. Että silloin kun joskus yläasteella niinku kaveri näytti semmoisen sivuston niinku kuin posse.fi, niin sit se jotenkin kiinnostus heti heräsi siihen hommaan. Ja sit kun joskus semmosena 15 kesäisenä sain sitten netin kotiin ja se sitten samana päivänä oikeastaan rekisteröidyin niinku tonne foorumille ja se spämmääminen alkoi niinku saman tien, että se lähti siitä silleen jo nuorena poikana. Silloin teini-ikäisenä sitä tuli oltua niin silleen räppipäissään, että sit kun selvisi on tämmönen foorumi olemassa, missä voi niinku spämmäillä ja niinku jauhaa paskaa silleen jostain näistä räppihommista silleen muittenkaan, niin sit se niinku se heti rupesi silleen kiehtomaan se ajatus siinä ja siitä se ajatus sitten lähti. Se oli silleen niinku ihan kuin silloin kun heti kun rekisteröityi oikeastaan tonne foorumille, niin se spämmääminen alkoi periaatteessa saman tien, että se alku oli semmoista pientä tunnustelua, mutta joku kuukausi siitä, niin vittu se lähti käsistä heti, että niinku tosiaan semmonen 1000 viestiä tuli siihen puoleen vuoteen ja näin. Ja sit piti heti jo vaihtaa nikkiäkin, kun alkoi jo mennä niin yli, että ei niinku kestänyt sitä kaikkea juttua silleen. Tuolla foorumilla on silleen aika paljon ollut tämmösiä ikimuistoisia hetkiä tai näin, mitkä on jäänyt mieleen, että sit on vähän vaikea silleen lähteä puimaan niinku silleen niitä kaikista hienoimpia hetkiä, mutta yksi semmonen niinku, mikä vois mainita semmosen vähän jo ehkä unohtuneen forum-hetken, kun oli tämä Steen Ykkösen ja Seren, tämmönen pienimuotoinen biifi, joka johti niinku Seren foorumilta poistumiseen. Et se oli aika tämmönen niinku big moment niinku tässä koko tämmöisessä foorumi-räppiskeneessä ja näin. Sitten yksi juttu, mikä olisi hyvä mainita, tai tärkeä mainita, tämä Jatserin poikuuden menetys Topic, joka niinku ihan johti sit niinku tuloksiin. Et se taitaa olla lukossa nyt se koko Topic, että se oli aika semmonen ajaton klassikko nyt kun lukee sitä silleen salaa vuosien jälkeen. Se on aika kova juttu. Ja sit jos mainitaan ihan tämmönen niinku konkreettinen esimerkki tämmöstä loistavasta niinku spämmäyksestä, ihan niin siis silleen robottimies, niin vittu se oli kyllä tosi hieno niinku hahmo ja silleen aika tämmöstä niinku se spämmikulttuuri niinku tämmöstä vahvaa eteenpäin viemistä oli se niinku sen toiminta, että niinku arvostan sinänsä kyllä tätä henkilöä hahmon ja muiden monen muun nikin takana, että hän teki niinku multinikkeilystä on tehnyt ikään kuin taidetta, että se on aika silleen jäänyt mieleen. Spämmäys ei niinku sinänsä ole niinku tuottanut ehkä välttämättä ongelmia muuten silleen mulle tai läheisille, mutta on se kyllä tavallaan vienyt elämän kuitenkin. Et se on silleen semmonen niinku pikkujuttu, että silleen joskus teininä kun muut oli muut kaverit jossain kotibileissä ja niinku alkoholin kanssa läträs, niin meikä oli foorumilla. Et se vähän silleen niinku tietysti jo saattanut tämmöstä rajoittaa tämmöstä sosiaalista elämää, mutta ei silleen muuten niinku mitään pahaa sanottavaa. Oikeassa elämäänhän tää on myös vaikuttanut silleen tietysti vahvasti tää spämmääminen, että on tullut niinku tutustuttua toisiin spämmääjiin, että silleen, että sitä niinku jos näkee kadulla joku spämmää, niin kyllä se tunnistaa heti silleen, että
on tullut tavattua periaatteessa kaikki tämmöiset oleelliset henkilöt tuolla foorumilla. Yleinen forum totuushan on, että niinku foorumin taso on niinku laskussa silleen aina, koko ajan ollut. Mut silleen, miten se niinku oikeesti on, niin en tiedä. Tuntuu, että nykyisin ehkä on vähän vähemmän niinku tämmösiä asiakirjoittajia kuin mitä joskus tässä on takavuosina. Mut toisaalta niinku, en tiedä, hyviä spämmääjiäkin on nyt kuitenkin ehkä. Se on tavallaan se spämmäämisen taso on kuitenkin toisaalta ollut ihan nousussakin jopa välillä. Että en tiedä. No, ei se nyt ehkä hirveästi ole kuitenkaan muuttunut silleen vuosien varrella. Jos basso ei niinku ois, niin kyllä mä se silloin vaan niinku jollain toisella foorumilla varmaan. Että kyllä se tavallaan on verissä silleen se, että niinku jotenkin sitä on vaan pakko niinku päästä purkamaan niinku sitä paskaa silleen mielestään niinku sinne toisten tietoisuuteen. Että sitten toisaalta niinku, ei mistä koskaan niinku mitään asiakirjoittajaa varmaan tuu, että niinku se ei ehkä silleen niinku motivaatio riitä kuitenkaan panostamaan silleen kauheasti, ellei kyse on niinku vaikka jalkapallosta. Mut silleen niinku, no, spämmääjä on ja spämmäjänä tuun varmasti pysymäänkin, että näin.